Ja tervetuloa Draw My Life-videoon. Joo, eli mä oon 10-vuotias ja mun kotimaa on Suomi. Ja mun kaupunki, missä mä olen syntynyt, niin on Helsinki. Ja silloin kun mä olin ihan pieni, niin mä synnyin maailman parhaaseen perheeseen. Ja mun perheeseen kuului minä, äiti ja mun toi isä ja mun veli. Ja mä olin siis pienenäkin tosi musikaalinen ja musiikki on vieläkin tosi iso osa mun elämää. Ja ihan random faktana, niin mä muuten sanoin R:n ennen mun veljeä, mutta sen jälkeen mä en sitten enää osannut sitä. Mutta mä oon opetellut sen uudestaan. Ja sit kun mä täytin 1-vuotias, tää on nyt tosi upea kuva, niin sit kun mä täytin 1 vuoden, niin mä olin tosi semmonen jotenkin villi ja semmonen hauska jotenkin. Ja mä olin päiväkodissa, tässä on siis mennyt monta vuotta eteenpäin, kun päiväkoti Purje. Ja meidän ryhmän nimi oli Reimarit. Ja no, se oli vähän tyhmä muuten, koska siellä oli semmoinen rageope, jonka nimeä en nyt muista. Niin muuten se oli tosi kiva, mutta se oli vähän tyhmää, kun siellä oli se ope. Mutta kesäpäiväkodissa oli ihan parasta. Ja no siellä oli yksi ilkeä poika kuin Sisu, mutta muuten siellä oli ihan parasta. Ja Sisu muun muassa kiusasi siitä, että mä pelkäsin pieniä poreita ja olin ehkä vähän outo. Mutta joo, tässä on poreamme. Ja siellä oli siis kesäpäiväkodissa, meillä oli poreamme, miettikää. Mä pelkäsin poreita, niin me mentiin sinne kerran yhden porukan kanssa, mun 2 kaverin kanssa. Mä menin sinne ja mä sanoin opettajalle, että mua pelottaa poreet, että mä en halua niitä. Ja ne sanoi, että ollaan 5 minuuttia vaikka ilman niitä. Ja no, me oltiin, mutta sitten siitä kulukin joku ehkä 3 minuuttia, niin mun ope sanoi mulle, että mene pois, jos sä et tykkää poreista. Mä lähdin ja siitä jäi sit vähän huono muisto. Mut meidän normaalissa päiväkodissa, taas kun kesä oli ohi, niin meidän rage-ope muutti pois. Ja siellä oli myös mun paras kaveri Anise. Ja no, kiusaajat myös. Ja no, mä en muista kiusaajien nimiä ja mä muistan vaan toisen, miltä se näytti. Ja heitteli muun muassa meidän päälle kiviä, niin kuin päähän heitti kiviä niin kuin ulkoota. Mutta oli sekin ihan kiva päiväkoti, varsinkin kun rageope muutti pois. Ja sit tuli mun aika muuttaa mun nykyisen kaupunkiin. Se oli vaikea hetki mulle, koska mä itkin mun parhaan kaverin Anisen kanssa kivillä aina, että miksi mun pitää muuttaa. Ja mä en saanut hyvästellä mun lempiopea. Ja se oli jotenkin tosi paha, kun se oli niinku kipeänä. Ja sen nimi oli Satu. Ja no... Älkää välittäkö tästä äskeisestä naurusta. Mutta siis, mä oon siis mun nykyisen parhaan kaverin kanssa äänettämässä sitä, niin siitä kuulette pian. Mutta sitten tuossa oli äsken Sadusta kuva. Ja joo, sit mä suttasin sen, koska mä muutin pois. Mut Joensuu, eli mun nykyinen kotikaupunki, on ihan paras paikka. Ja sit mä tutustuin Stellaan. Stella on ihan paras ihminen. Mä en ois varmaan uskaltanut puhua kellekään, jos mä en ois tutustunut siihen. Me tutustuttiin niin, että Stella oli 4 ja mä olin 5. Ja meistä tuli ihan bestikset. Jatketaan osa 2. Bye!